Moi taas! Niin toi tosiaan, mä nyt sitten yritän näitä kenttiä mennä pasifistilla. Ja katos muuten, otas väärä nappula. Mä oon saanut näistä A-kirjaimia, näistä bosseista. Kaikista. Niin. Nyt pitäis vielä saada nää kentät pasifistilla, elikkä... Mitä mä oon netistä kattonut, niin... Mun kannattaa ottaa tää tähän ekaa kenttään. Mitäs muuta? Olisiko tää ollut oikea? Aseilla ei oo mitään väliä. Sitten mentiin. Ei saa tappaa ketään! Jättäkää minut rauhaan! Ai, saatana. Pieni hengähdystauko! Ah! Milloin on päässyt tän ohi? Okei, okay, ei noin. Uudelleen. Mä en kyllä rupaa. Siis homo! Yllättävän vaikeet men kenttä läpi ilman, että tappaa ketään. On niin tottunut tappamaan vaan kaikki. Mitäs sanota parry jostakin? Mutta mistä? Toi kai heit parry. Mistä mä saan parrya? Kun mun pitäis saada se iso hyökkäys. Ehkä näiltä. No niin, nyt mä en huomannut sitä vitun paskaa, mikä tippuu sieltä mun niskaan. Oikeesti yllättävän vaikeeta. Ui! Niinpä tietysti, herran aikana tuohon liikaa! Siis tää on eka kenttä, ja mä niinku tappelen tän kanssa näin paljon. On nyt sääkin Milo hiljaa! Mitä helvetti se wow! Pitää tommosta ääntä. Mä en tiedä, mä tänä tarvit ne 5 sydäntä tähän. No niin, nyt mulla on 5 sydäntä, mut nyt mulla ei oo sitä Invincible Dashia. Eli nyt pitää olla tosi varovaina. Otetaan tos parry. Tää pitun parry perkele. Siis hompeli! Onneksi mä otin se 5 sydäntä, kun mä vittu kuolen jo nyt! Sitten iso hyökkäys. Milloin tosta pääsee ohi? Nyt mä en oo ihan mukana. Peli, kerro, mitä vittua. Mä luulin, että siinä pääsee niinku tollaan jo ohi. Masua, ihanaa masua. Tuntuu paljon syvältä, kun kaikki hakkaa mua. Ah, ihanaa. Ah. Tuntupas hyvältä.
Voisinko mä jotenkin käyttää tota hyväkseni? Just tota noin. Tää käytetään. Ja sit toi parr... No niin, katoa, mä pääsin toihin. Hop! Jaha! Toivottavasti tuli pasifisti nytä. Toivottavasti ne parryt ei laskettu vihollisiksi. Jos laskettiin, niin voi vittu, mä sanon. Jee! Pasifisti! Hurraa! Ensimmäinen läpi! Hurraa, hurraa, hurraa! Jee, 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 jee! Sitten seuraava kenttä on tämä. Ja taidettiin tarvitta myös samoja taitoja. Mennään kokeilemaan. Sitten jatkuu matka. Ai, saatana! Varovasti nyt! Otan nostaa parry, ei sitä! Jaa, parry! Siis homppeli! Jumalauta! Myös taas nakke nakutta ja ahdistelee. Iik! Iik! Ai saatana homppeli! Miks mä hyppäsin? Onpas mä tyhmä! Mä niinku sain parryn, mut... Tai niinku sain turpaansa. Mä en oikeesti oo mukaan väliltä Cupheadin jutuis. Ei oo mitään järkeä enää jatkaa. Annetaan parry jää niinku omaa arvoonsa. Minkäs on sitten? Ui. So far so good. Varotaan nyt hemmetin pörriäisiä. Ja yli. Ja turpiin. Samperi. Nyt ei samari pörjästä paino oikeesti hevon perseen sen puolesta. Ah, oota taas vaan turpaa, mutta ei se mitään. Tällä lailla. Tralalalalalala. Noit tuskin lasketaan vihollisiksi. Ui saatana, melkein putosin. Mennään yli. Mentiin vaan se vihollisen yli. Toivottavasti nyt tuli taas pasifisti. Jee! Yeah, hurraa! Hurraa! Tää oli niinku paljon helpompi kuin toi eka kenttä, kun sen ekas kenttä oli niin vaikea päästä siitä jutusta yli. Se oli tosi ärsyttävää. Siinä oli ekan kartan pasifistit. Jep jep, elikkä sit vielä kaksi karttaa, elikkä yhteensä 4 kenttää. Katsotaanpa, mitä tästä tulee. Tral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 a. Mä tarvitsen Samarin parryt! Niitä pinkkejä ilmapalloja nyt. Kiitos. Tämä netistuin, niin mä tarvitsen ton ison hyökkäyksen. Sillä lailla. Nyt mä kuolen. Mitä vittu nyt pelleilee, etteli tuolla?
Uudelleen. Ja Milo sai jonkun paskahalvauksen. Se juoksee ympäri mun kämppää ihan hulluna. La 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 la. Vittu, mä en tiedä kuuleeko sä tota kauheat meteliä. Milo juoksee hullulailta. Voi perkelee ja persee suti. Kun mä tiedän, että tossa tarvitaan tota, kun tulee se ihme kone tossa edessäpäin. Mä tarvitsen tota näkymättömyystaitoa. Vittu. Mistä mä niinku saan sen enää uudelleen sitten? Mua edelleen ihmetyttää, milloin mä pääsen niiden pellejä ohi. Niinku näiden ohi. Ilman mä kuolen. Niinku parrylla vai? Toi ei ollut parry. Milloin pitäis niinku päästä tosta yli? Parrylla vai? Kun se parru meni tuolla. Noni. Okei, haippa paska. Mä en tajua. Kaks, kol, nel, viis. Not today. No niin, mä pääsin sen yli. No, tästä vähän vaikeampi päästä yli. No joo. Vittu mä et sano suoraan. Me tässä tarvitaan tätä, koska tän ohi ei kuulemma päästä ilman. Niin vittu mä sano. Voi vittu, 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 vittu! Yks, kaks, kolme, neljä, viis. Milo oikeesti, voiks sä rauhoittua? Toi oikeesti tosi häiritsevä, että sä juokset ympäriis. Niinpä tietysti. Noi, turpii tulee lisää. Ja lisää. Mikäs se ihanampaa, kun saa turpaas? Voi nyt vittu! Thank you.
Mä kävin vaihtaa sitä Invincible Dashin nytä. Mä ajattelin, jos siitä apuu nytä. Mulla on vaan vähemmän HP nytä. Sää meni ihan vitu hyvin. Ei niinku yhtään se paremmin mene, perkele! Voi kiitos! Oli paskaa. Noni. Jos mä jätän ne kolme viimeistä kenttää sitten ensi kertaan. Elikkä tämä ja sit vielä toi seuraavan paikan kentät. Mut joo, toivottavasti tykkäsit videosta ja kerran mitä mieltä olit. Moikka!